näkyykö täällä chartti? Tuliko oikein näyttö? No jos lähtisi sille ihan simppelisten liikenteeseen, kokkihan voi olla siellä linjoilla hyvin, niin tuolla on toi teknisen analyysin kanava, ja kaikki aina miettii sitä teknistä analyysiä ja niitä viivanpiirtelyjä ja muuta, niin vähän niin kuin, että mikä siinä teknisessä analyysissä on niin se juju ja miksi sitä tehdään, niin on kaikenlaisia viivoja ja indikaattoreita ja muita, ja mitä tuo Mystikkikin tuossa äsken sanoi, niin sehän on vähän silleen, että siinä ei välttämättä ole mitään niin pitkän tähtäimen etua tai hyötyä siitä että piirtelee, niin se on vähän semmoista itsensä huijaamista. Eli kun mietitään sitä, että käytetään teknistä analyysiä, mitä se sitten kullakin tarkoittaa. Sehän voi olla kynttilöiden lukemista, indikaattoreja, tulkintaa, trendiviivoja, price actionia, charttikuvioita, kaikkea, mitä siihen käsitteen alle menee, sitä ei niin tarkkaan määritetty. Niin kuitenkin se perimmäinen juttu siellä pohjalla, niin sehän on se, että me saadaan jonkunlainen tapa tulkita sitä markkinaliikettä. Joku objektiivinen tapa, että hei, nyt tapahtuu asioita X, niin sen jälkeen tunnetaan, että saattaa tapahtua asia Y, koska ainakin historian valossa näin on tapahtunut. Ja sehän on sitten semmoinen juttu, että siitä saattaa pystyä hyötymään jotain. Joku charttikuviohan on semmoinen, että jos sanotaan vaikka joku, otetaan sitä meidän, tähänkin voi käyttää painttia. Niin tämmönen härski kuvio. Head and Shoulders, tuttu kuvio. Niin sehän on tämmönen, se hinta menee tuonne, se tekee ylemmän huipun ja sitten tuossa on olkapäät ja se pää tuossa keskellä. Tämähän on vaan siis periaatteessa kuvio, minkä joku on keksinyt, että hei, se muistuttaa pää ja hartiat mallia. Mutta mitä se loppujen lopuksi tekee, niin sehän antaa tämmöisen osviitan, että hei, aina kun hinta tekee tämmöisen kuvio, niin yleensä sen jälkeen, kun se breikkaa tuosta linjaa ali, niin tapahtuukin tämmöinen iso liike, mistä voisi vaikka pystyä hyötymään. Ei tietenkään aina, mutta usein. Ja jos se tapahtuu tarpeeksi usein ja tarpeeksi hyvällä riskituottosuhteella, niin sillähän saattaa pystyä tekemään voittoa. Ja sillä tavalla, jos tietää sen teknisen analyysin kuvion tai indikaattorin tai mikä ikinä vaan, se voi olla kynttiläkuviakin, että 3 vihreää kynttilää jonoa ja sitten seuraava punainen, niin sortataan siitä tai toisinpäin, tai mikä tahansa se on se kuvio. Mutta jos ei koskaan ota selvää siitä, että mikä se varsinainen idea siellä, piirtelee vaan viivoja ja mitä on netistä nähnyt, niin se luultavasti saattaa johtaa siihen, että sulla ei ole minkäänlaista etua, pitkän tähtäimen tilastollista etua siinä toiminnassa, eli semmoista edgeä, puhutaan edgestä. Ja jos ei sitä edgeä ole, niin se tarkoittaa sitä, että sä vaan häviät rahaa. Ja vaikka sun kassahallinta olisi tosi hyvä tai psykologia on tosi hyvä, niin se silti häviät rahaa. Eli ei se tekninen analyysi tarkoita sitä, että se kaikki mitä sä näet ja kaikki viivat ja indikaattorit ja RSit ja se MACDt ja muut, että niissä olisi sinällään se niin mitään tilastollista etua. Sulla täytyy olla siihen ympärille rakennettuna joku metodi, miten sä hyödynnät niitä tai miten sä tulkitset niitä. Ja se nyt on ehkä tommonen hyvä ymmärtää, että kaikki aina haluaa. Se on vähän semmoinen vähän niin kuin harakoilla olisi, että ne haluaa aina semmoisia kiiltäviä esineitä. Englanniksi moni puhuu sitä next shiny thing tai semmoinen shiny thing syndrooma, että treidausissakin jossakin muakin kiinnostaa valtavasti treidaus. Aina kun mä kuulen jotain uutta metodia tai jotain, niin mä tiedän nykyään sen, että mulla on oma tyyli ja omat jutut, mitkä mä tiedän, että mä toimin, koska mä oon tehnyt paljon työtä sen eteen, että on selvää niistä. Mutta silti mua kiinnostaa erilaiset edget, mitä muut käyttää tai analyysitavat tai muut, että onhan niinkö trading viikehän on tämmöinen, siellä on ihan järkyttävä määrä kaikenlaisia indikaattoreita ja muita analyysitapoja ja muita, mutta ei niitä kaikkia tarvi.
Ne on loppujen lopuksi ne on sitä samaa juttua, minkä sä näet tuolla chartilla, tämä hintaliike. Mutta se voi tuoda siihen sitä semmoista jälppiä, että miten sä pystyt tulkitsemaan, miten sä pystyt rakentamaan jonkun järjestelmän, eli semmoinen trade-strategia sen ympärille, mitä sä näet siinä chartilla. Ne voi ehkä semmoisen helpottaa. Ja mä itsehän on semmoinen price action trader, eli kaikki mitä mä teen, niin perustuu tähän hintaliikkeeseen ja sen lukemiseen, mitä täällä tapahtuu. Tässä nyt on vain DAXi esimerkkinä, mutta joo, lähinnä se, että kaikki mikä netissä on, niin ei välttämättä ole totta. Ja varsinkaan teknisessä analyysissä, niin jos niin kuin, sulla on joku juttu, että indikaattori X sanoo, että nyt on hyvä ostopaikka, niin se ei riitä vielä. Ootas mä kaivan, meillähän oli joskus puhe tosta.